Tällä videolla katsotaan lyhyesti, kuinka jaan dokumentin toisen ihmisen kanssa. Eli kun sä olet luonut Google Docsin, mihin esimerkiksi teet kurssin tehtäviä, olet nimennyt sen tänne, niin sen jälkeen voit jakaa sen niille ihmisille, joille haluat tämän oikean yläkulman Jaa-nappulan avulla. Kun sä painat tätä jaa-nappulaa, niin aukeaa uusi ikkuna, joissa, jossa sinulla on erilaisia vaihtoehtoja. Sä voit jakaa yleisen linkin, joka tarkoittaa sitä, että kaikki linkin saaneet voivat tehdä jonkun to näistä toiminnoista, voivat muokata, kommentoida, tarkastella. Tämä muokkaus on ihan kätevää, jos vaikka kaverin kanssa teette yhtä dokumenttia ja molemmat haluatte muokata sitä omalla ajallaan. Nyt kuitenkin, jos haluat jakaa tiedoston jollekin tietylle henkilölle, jonka sähköpostiosoitteen tiedät, niin tähän kenttään syötät sen ihmisen sähköpostiosoitteen. Minä lisäsin siihen nyt oman toisen tilini ja sitten voit päättää, minkälaisia oikeuksia sille toiselle ihmiselle annat. Nyt minä esimerkiksi opettajana haluan vain kommentointioikeudet. Mä en halua pystyä muokkaamaan teidän asiakirjaa, mä haluan kommentointioikeudet. Voitte myös antaa vain katseluoikeudet jollekin, jos haluatte, mutta opettajana minä tarvitsisin kommentointioikeudet. Täällä on myös kohta lisäasetukset, joista voi esimerkiksi rajoittaa printtausoikeutta tai sitä, että sitä tiedostoa ei kukaan voi tallentaa omalle koneelleen. Eli voi vain katsella selaimessa, mutta ei tallentaa. Toivottavasti tämä selkeytti linkin jakamista. Tällä hetkellä minä käytin kuluttajapuolen Gmail-tiliäni. Kun sä käytät sitä Eduhel Gmail-tiliä, eli Helsingin kaupungin tarjoamaa Eduhel google niin ole tarkka sitten siinä, että jos sä haluat jakaa sen linkin esimerkiksi jonkun organisaation ulkopuolisen kanssa, eli semmoisen tyypin kanssa, jolla ei ole eduhel sähköpostia, niin sun pitää erikseen klikata se täältä ylhäältä. Mutta se valikko tulee tähän hyvin selkeästi ja sä pystyt sitten sen oikean jakotavan valitsemaan. Toivottavasti oli apua. Moi!